Jopa sento. Voi hem. Maalillähän se tuonne oikealle. Hämään. Nivaalan kapinaralli 22. Olemme saapuneet Nivaalaan koko porukalla ja paperit on haettu ja numerot on haettu ja Timo tuli kavereineen ja Jirka on ja Maria on ja minäkin on ja tosiaan aamutunnelmia vähän tässä lähtöhäsläkkää äkkiä, kun mulle ja Jirkalo on jo lähtenyt. Muun muassa tiekirja, vai? Auto jo on värkätty. Meillähän jo alkoi niin hyvin, että mulla vuotaa takarengas. Vuotaa jonkun verran tuolta, mutta kyllä me sen kanssa pärjätään. On meillä vararengas mukana, jos Siksi mulla on täällä toinen sarja, koska aikaisemmalla videolla mä kerroin, että mulla on ne Ouvon-merkkiset renkaat ja niiden kokemuksesta ei yhtään tiedä, että hajuaako, lähteekö pinnat heti irti ja muuta. Jaa, täällä on heti nais. Nyt pääsee heti haastattelemaan. No niin, mä tuun heti haastattelemaan. Joko täällä palakintoja jaet? En mä ajanut kuin silloin talvella sen muutaman kerran. No niin. Ei yhtään muista. Niin mä ajattelin, joko täällä palakintoja jaet? Keskeytyksistä täällä epäillä. Ykkösiä jäi joko yksi kappale palakintoja. Päästäisiin nyt kaikki maaliin. Joo, tai mitään. Me ruvetaan laittaa nyt aamu. Tämä kamera muun muassa menee tänne autoon valmiiksi sinne. Niin, niin. Ei mitään. Inkaaria varmaan tulee ja katsotaan, miten keretään muuten kuvaa tänne. Let's rock. Let's rock ja Nivaalan kapinaralli 2022 ja ensimmäinen erikoiskuori on nimeltään Sarjankylä. Sarjankylä. Kilometri oli jotakin 8. Ja numerolla 47 Jirko ja Sami ja Jirka, mutta eikö se niin päin sanoo, Suomi ja Ruotsi. Kilometrin päässä oli se risteysase. Joo. Mutta sinne vaan, siitä vaan täydet. Aika hyvä rengas on kyllä, kun olisi uskontanut. No joo, oli vähän... Pitää vähän enempi yrittää. Autokunta 85 osalta. Nivalan kapinaralli alkamassa. EK1 sarjan kylä. Ja Poppankki Oy on siihen sponsoroituna. 8,63 kilometriä. Ei ole hirveästi ohjelmaa,
mutta veikkaan, että on silti muutakin ohjelmaa kuin tämä. 5, 4, 3, 2, 1, aja! Pitkä suora. Suoran päästä oikea loiva. Anna mennä vaan. Loivaa oikeita tulee, anna mennä vaan. Loiva oikee. Nousee loivasti vasempaan, anna mennä vaan. Anna mennä vaan. Ennakkomerkki 90 vasen. 90 vasen. Tästä tilaa on. Anna mennä oikealle kääntää. Jatkuu suoraan. Ennakkomerkki etupisto oikee. Etupisto oikee. Anna mennä vaan. Ja pitkä suora. Vasemmalle kääntyy. Vasemmalle menee. Vasemmalle ja perään oikein. Perään oikein. Ja pitkä suora oikeelle. Anna mennä vaan. Ja oikeelle kääntyy. Anna mennä vaan. Oikeelle kääntää. Anna mennä vaan. Anna mennä vaan. Anna mennä vaan. Haali. Ota pois. Vähän varovasti tuli pätkiä siinä. Todella varovasti. En mä muuta, kun se ei se ole jarrua. Muista stoppi, muista stoppi. Ykköserikoskoe ajettu ja kakkosella on tullut jo heti. Täällä on meitä pitkä jono odottamassa EK2:lla. Täällä on kuulemma joku ajanut puuhun. Tällä pätkällä on sitten puitakin. Että no, ei ole vielä nähty sitä, mutta kohta sitten näkee, mutta joku vähän isompi. Isompi probleema siellä on. Jono on kerätty. Täällä voi olla sitten mitä vaan. Joo. Mutta yritän nyt silti. Paljonko tämä oli? 8? 8.2, joo. Joo. Ja vasen loi
toivo perään. Huomio, merkitä 90 vasen. Huomio, 90 vasen. Jatkuu oikeesti. Huomio, 3 samanlaista sähköpylvästä. Kierto 200 metrin välein. Ja vasenta ja oikeeta. Ja oikean kautta kierretään taas. Kirraa vähän lopussa. Ja oikein perään tiukkana, aina mennä samalla tavalla vaan. Siitä vaan aina mennä pitkänä mennä ja vasemmalle perään. Aina mennä vaan. Tiedot. Ja vaan oikein perään. S-nä mennä. Pidä vauhti päällä vaan. Vauhti päällä vaan. Ja heti perään vasen. Pidä saman lento vaan. Hyvin menee, vasenta perään, hyvä, vasen jatkuu, vasen jatkuu, vasen jatkuu, vasen jatkuu, ja vasemmalle jatkuu, ja vasemmalle jatkuu, ja oikee loiva perään, aina mennä, ja oikee, hirraa oikee, ja mennä vaan maalitun, ja oikeelle maalin jälkeen kääntää, aina mennä vaan, ja oikeelle käännät, hyvä, loistava. Oo, sinnekin on menty, ja näikö se yksi puu oli siinä poikki, sinne on tullut. Juomapullo tippui tonne jalkoihin, tossa rynkyssä, niin piti vähän kokeilla, että on jaura. Ei, se on juomapullo. Mikä ehmätti sinne tippu? Pysähdystoppi, muista. Se on hyvä katsoa. Kyllä tässä just oli puhetta, että ei näistä mitään hyötyä, jos ei ne ole oikeita. Nytkin tuolla ykkösellä kakkosella vissiin kummallakin ambulanssivierailu. Että... Joo, ainakin kakkosella. Niin, se on ihan hyvä. Kun muutaman kerran katon kautta rullaa ympäri, niin jos ei ole kypärä kiinni, niin sitten ei ole mitään hyötyä. Se on justiin näin. Kyllä. Yksi. Aja. Ja vasemmalle kääntyy. Pitkä vasen. Vasemmalle. Pitkä jyrkkä vasen. Kirraa vasen. Ja aukee. Nousee vasempaan loivasti. Ja oikealle kääntää. Pudottaa alas. Jatkuu suoraan. Nypyn jälkeen huomio. 90 oikein. Tuon viimeisen nypyn jälkeen. Tuosta nypyltä huomio, 90 oikee. Huomio merkki ja 90 oikee tulee.
tästä. Iso tie. Anna mennä vaan. Ja aukee. Nykyn jälkeen suoraan. Ja aukee veto ja oikealle nousee. Oikealle jatkuu tästä. Anna mennä vaan. Ja vasenta perään. Anna mennä vaan. Loivana vasempana mennään. Voidaan mennä vasen loiva. Vasen loiva. Ja oikein perään. Ja oikein perään. Ja vasen perään. Aina mennä vaan pumppa. Ja vasen perään. Ja oikealle. Ja oikealle. Aukee. Ja suoraan. Ja vasemmalle taittaa suoran päästä. Ja vasemmalle jatkuu. Suoran päästä oikein. Aina mennä pitkään suoraan nyt. Mallilasti täysillä. Mallilasti täysillä. Nyppy saa mennä täysillä. Se jatkuu suoraan senkin jälkeen. Maali. Hyvä. Ota pois vaan. Jees. Vähän lopetit menemään. Unohtui hengittää. Oli. Vähä. Yksi paikka tuli vähän tuossa, mutta joo, se olikin vähän selvä runki. Oli. Mutta ei, sehän meni hyvin. Joo, tuo oli tosiaan se meidän testipätkä. Onko niitä loppu? Joo, siitä. No. Nyt vetää muuten sitten täysin. Joo. Jaha, niin. Nyt kyse vasta alkaa. Mä en löysä yhteenkään nyt. Mä katsoin. No katsotaan vaan, voisi olla tämä vähän. Mutta uhkailin kuitenkin. Niin. Katsoppa nyt se karttu, siellä on vissiin sikaan ja pakko miettiä johonkin sikaan. Jää kahden kilsan kohdalla. Joo, ei me vedetä sitten nyppyjä täysin. Jätään nostamatta. No niin, asia selvä. Tuolta soitette, että käskitte ja ajaa pohoja tälle päin. Joo, vaan siellä on se sikainen, ei pysty näitä mäkejä vettä. Joo, joo. Hyväksytään keskeltä ylös.
asfalttiakin. Joo, joo. No niin, siitä vaan. Toppaako tauti nuo asfaltilla? No niin. Muista pysähty. No, mutta oli nämä peltopaikat, niin ei osaa. Joo, ja se sikaani meni vähän. Ja se meni joo, aivan liian aikaisin. Tavallaan näki sen, mutta näki myös, että se on kaukana. Mutta... En tiedä. EK4:lle. Kukon kylä, pohjoisen auto, 9,30 kilometriä ja nyt on sitten, on siltaa, shikaania, kapeaa siltaa. Es. Sä olitkin täällä? Olin täällä. Hyvä. Hyvä. No niin, pitää se joku sekin tehdä. Niin joo, kiitos. Oli hieno lippu. Oh. Vitsi, kun olisi tuon tiennyt, voisi ottaa valokuva. Mutta oliko se on kameroissa varmaan? Toivotaan. 3, 2, 1, aja. Nousee ylös. Jatkuu suoraan. Jatkuu suoraan. Jatkuu suora. Hyi ettäkö, vaikka tietää... Pikkuisen vasempaan kääntää. Jatkuu, niin silti sitä löysi. Nypyjälkeen vasempaan kääntää. Kent vähän. Silta. Suoraan mennään, nousee loivasti vasempaan. Loivasti vasempaan nousee sinne. Anna mennä. Vasemmalle ja loiva oikea, anna mennä vaan. Ja loiva oikea, annat mennä vaan. Ja oikealle jatkuu. Oikea jatkuu, vasemmalle laskee. Anna mennä vaan. Huomio. Shikaanit vasemmalta kiertäen. Huomio, shikaanit vasemmalta kiertäen. Anna mennä vaan. Ja vasemmalle pudottaa alas. Vasemmalle pudottaa alas. Pikku nyppy, vasen nypyn jälkeen. Jatkuu suoraan. Nypyn jälkeen jatkuu suoraan. Anna mennä vaan. Anna mennä vaan. Anna mennä. Ja loiva oikee. Loiva oikee. Huomio! 90 vasen, huomio, 90 vasen. Iso tie. Anna mennä vaan. Aukee isolle tielle. Tiukka oikee. Tiukka, kirraava oikein, kiristyy lopussa. Hienosti menee suoraan ja vasenta pitkään. Ja vasenta pitkään. Ja oikein perään. Ja oikeita perään. Ja vasemmalle mennään sitten. Maalin jälkeen vasemmalle kääntää. Maalin jälkeen vasemmalle kääntää. Tarkasti, mutta maaliin. Ja vasemmalle kääntää, hyvä. Tarkasti vaan. Hyvä.
Joo, oli vähän ehkä maalipaikka huonosti. Voi ettekö ei saanut enempää piiskattua? Ei vaan luota ittees. Et luota joo. Älä muuta sano. Joo. Paikkoja olis ollu, että saa mennä. Ois oidu saanut mennä. Stoppi. Se on vauhikas pätkä. Se on. No, se on. Nuusta ne tulee ne sekunnit, kun mä tarttis painaa sitä jarrua välttämättä ollenkaan sulla. Monitoimihalli Sievi. Huoltopaikka meillä täällä ja me ollaan jo Jirkan kanssa tässä hetki oltu, mutta meillä on aikaa aikaa olla täällä, että Maria ja Timokin tulee käymään tässä huollossa. Niin. Joo, ja ei meillä mitään. Tuulilasia on pesty ja toista takarengasta on katsottu, kun se vähän vuoti silloin vaan. Nythän sielläkin on pysynyt ilmat ja renkaat on kyllä kestänyt tosi hyvin ja voi sanoa, että vielä pitäväkin. Että kyllä mä nyt vähän fedimasta yllätyin. Kukaan niitä tietää, mistä niitä saa. En ole yhtään selvitellyt, mutta aika. Voi sanoa, että hintansa nähden, niin ne on kyllä ihan hyvä. Mutta ei mitään, odotellaanpa hetki, kun Maria ja Timo on tullut. Millekin sä oot varmaan tuulilasin pestä. Pikaisesti, kun meillä pitää lähteä, niin miten se on mennyt? No äsken otettiin kiinni koko aamun tappiot ja ollaan nyt vissiin luokkajohos. No niin. 7 sekunnin pohjat Johannaan. Hyvää. Mä en vihti sanoa kameralle nyt, mitä me eilen suunniteltiin. Mut silti ei ollut tyytyväisiä äskeiseen pätkään kumminkin. Liikaa jaruteltiin silti. Ei anna pää mennä niitä hyppyjä, ei kertakaan. Mä vein vetämättä vähän ennen sitä siltaa. Mä ajattelin, että vittu en nosta voi. Kirkon mennessä kyllä mä vähän nostin. Joo. Mutta se sikaani meni mulla ihan pieleen sitten. On siinä hyvin. No mulla meni hyvin taas se. Molemmat peilit kääntyi, eikö se ole aika tyyppi? On se aika tyyppi, joo. No niin. Eikö käänty? Molemmat peilit kääntyi vähän sisäänpäin, niin mä ajattelin, että mä menin aika imuunsa. No niin, mutta me ollaan ainakin puoliska tuntia tässä oltu jo vähän reilukin. Niin. 40 minuuttia. Joo, niin meillä, me tässä suunniteltiin lähtöä. Lähdenkö veleen tonne vessaan ja joo. Raimo kahtoo tästäkin renkaat. Ja voi sitä öljytikkuakin vähän nostaa, mutta syylärin korkkia ei saa aukasta. Joo, selvä. No niin. Moro. Moro. Turvallista matkaa. Kiitos. Ei saa sutata, kun tulee kivi. Gracias.
sitä risteystä. Mutta joo. Onpa hyvä kotiista. Joo. Sai vettää huhujon tien pätkän täysin. Ei tarvinnut miettiä. Oliko hyvä pätkä? Oo. Varo! No joo, me ollaan tosiaan ajettu maali loppuun tai EK:t loppuun ja Maria lähti vielä ajaa EK6, eli siinähän se vilahti justiin. Joo, eipä siinä muut. Katsotaanpa kilpailukeskuksessa lisää. Kapinarallin viimeinen EK, EK6, löytyn perä, Keski-Suomen betonirakenne Oy, 10,68 kilometriä.
kaksi, yksi, aja. Ja loiva vasen oikee. Huomio 90 oikee. Aukee heti tämän jälkeen sitten. Ja vasemmalle mennään ja oikeelle pieneltä nypyltä. Oikeeta perään ja oikeelle jatkuu. Ja jatkuu oikeelle. Jatkuu oikeelle. Ja vasenta perään. Ja vasemmalle jatkuu. Huomio 90 vasen. Huomiolta 90 vasen. Ennakkoja tästä 90 vasen. Vähän etuviistoon menee. Ja aukee. Vasemmalle kääntää. Vasemmalle jatkuu, vasemmalle jatkuu. Vasenta jatkaa, jatkaa vasemmalle. Jatkaa vasemmalle. Ja aukee ja oikee perään. Ja oikeelle jatkuu. Huomio, 90 oikee, pihakierto. Huomio, 90 oikee, pihakierto. Ja tiukka vasen heti perään. Ja oikee ja vasemmalle nousee. Ja vasemmalle tiukka vasen tulee siitä. Ja heti perään 90 oikee. Asfaltille. Ja aukee. Huomio 90 oikee. Huomiosta tästä 90 oikee. Muuttuu soralle ja vasemmalle jatkuu. Anaa maali. Yes. Aivan kivaa pätkä. Oli. Ei hienosti se pihakierto. Joo. Turhia jarruja vähän tuli taas, joo, mutta tuossa vaihtui niin monesti tien luonne, kyllä, että oli pakko ottaa vähän varovalti, ettei tiedä. Mutta tiekirjassa ei sanottu kertaakaan asfaltilta soralle ja päinvastoin. Ei sanottukaan. Et mä pussi stoppi. Joo. Olette saapuneet maali. Mitä? Olette saapuneet maali. Olemme hävinneet hopeaa jälleen kerran. Niin. Minä yritin ei laittaa riittänyt. Mä yritin laittaa viesti, että antakaa tulla. Että joo, ajakaa. Timo kyllä luki ja sanoikin, että on jouhevaa, että anna mennä, mutta... Joo. Mä tulin se, mitä pääsin, ja Johanna aikoi kanssa ja täysin, kun sillä oli niinku kotitie. Niin... Niinpä. Joo. Sillä oli tuttuja kahtomisessa. Näytä minkälaisesta bussista. Mehän käytämme vaan BMW Original. Ajamisen iloa. Mä puhistan nämä. Tarkat on, meillä on kato tarkat nämä kosteuspyyhkeet. Tyylistä pitää pitää. Niin jo, tyylistä pidetään kiinni. Joo. Ei kun nämä oli lainassa, niin mä että... Kyllä. Ei mitään. Me ollaan ehyenä kumpikin auto siis täällä. Joo, me tuossa odotettiin yhdessä tuloksia Johanna ja Sanna Santun kanssa. Niin tuota, joo. Niin siinä pätkän jälkeen ja justiin, että kesti ja kesti. Niin. Sitten ne tuli. Niin sitten joo, me lähdettiin jo tulemaan sitten, me ei jaksettu odottaa. Ei mitään. Johanna... Mitäs Timo sanoo vaikka teistä? Olit nyt meidän alueella sitten. Nyt oltiin, päästiin teidän alueelle. Sanotaan, että mukavia teitähän nämä on. Varsinkin se, oliko se, mikä se oli, missä oli sitä pitkää suoraa ja pikkoa nypyylitystä, kun oikein jatkuu kumminkin suoraan. Kukonkylä. Kukonkylä. Se oli siis, siitä nautittiin. Mutta vähän pikkusen nostelee vähän liikaa. Eikä se opi se, ettei nostaisi. Joo. Siinä oli yksi kohta, mihinkä hienosti Marja tuumasi. Oi, joo, sitten se tuumasi mulle vaan, että kun et sä sano mitään. Mutta ei ole mitään sanoa. Ei ole vauhtia vielä. Joo, Kukonkylän pätkä on vähän semmoinen. Se on vauhdikas. Ei se oikein vuoristotie, se on vaan niinku... Mutta siinä... se on vauhdikas. Se on vauhdikas. Kyllä me veettiin aika täysilläs. Meillä oli 105-2 oli siinä. Joo, mä en tiedä yhtään paljon, kun meillä oli. Viitosella täysillä koko ajan. Ei tämä lähde. Tarttipas. Joo. Ei mitään.
Tää varmaan käydä kahtoa Johanna, ainakin saa palautin. Joo, ja mä haluaisin sen kahvikupin tälle päivälle. No niin, mä ollaan jo juotu ja syyty makkarat. Me otettiin tohon vähän jo loppuun taas, että autosta pitää. Joo. Kyllä.